kuin Valtari-tutkimuksen myöskin kirjaksi näiden muutaman muuten painottiin lisäksi. Sä sanoit mulle silloin, että en minä koskaan oikeastaan ole mikään ihmeellinen Valtari-fani edes ollut. Miten se selitä nyt näille muillekin sitä vähän sitten? Tarkoitan kai sillä vain sitä, että kirjallisuuden lukijana ja kirjallisuuden tutkijana yritän aina pysyä valppaana ja kriittisenä ja nähdä heikkouksia ja vahvuuksia ja suhteuttaa niitä toisiinsa. Niin, että en semmoiseen kirjailijakulttiin tai kirjailijafaniuteen oikeastaan oikein haluaisi mennä. Me puhutaan Valtarista, puhuttiin niin paljon kielteistä ja Valtariseurassa puhutaan aina paljon myönteistä, jonka hän kaiken ansaitsee, mutta mäkin huomaan, että on tullut sellainen tottumus, että Valtarin romaaneissa olevia heikkouksia, en mä yleensä koskaan niitä ajattele aktiivisesti, enkä varsinkaan puhu niistä. Mutta esimerkki vain, niin kyllä Sinuhen loppupuolella dialogi on paikoitellen tyhjää jauhavaa, samantoistavaa, vyöryvää. Että eihän kaikessa niin kuin laatukirjallisuuden kaikkia kriteereitä täytä eikä tarvitse eikä kuulukaan. Tämän takia me tuossa vuosikokouksessa puhuimme siitä, että meidän pitää varmaan kutsua sitten joskus näihin Valtarin jäseniltoihin myöskin nuoria tutkijoita tai nuoria ihmisiä, jotka uskaltavat tänne tulla uskovaisten seuraan todistamaan myöskin vastakkaisia mielipiteitä. Se on aina mielenkiintoista. Niitä joskus on silloin tällöin esiintynyt. Kukahan se olikaan? Pirjo Hassinen taisi jossakin yhteydessä sanoa siitä, että Sinuhe on aivan kerta kaikkiaan yliarvostettu kirja ja eikä se kestä aikaansa ja niin edespäin. Siitähän nousi, mä en ole sen jälkeen yhtään Pirjo Hassisen kirjaa koskenut, vaikka hänkin on syntyisin kuopiolaisia niin kuin minä. Savolaisrakkaus ei sitten enää kestänyt sinne asti, kun tämmöistä meni sanomaan. Mutta näin se varmaan on, että olisi kiva kuulla aina vähän niitä vastakkaisiakin mielipiteitä. Kill your darlings, niin kuin teatteri-ihmiset sanovat. Ja se on meille tietysti vaikeaa, kun joku muodostuu aika läheiseksi. Mutta sulla on hyvä näkökulma, kun sä olet kirjallisuustutkija, sä olet tutkinut paljon muutakin ja pystyt vertailemaan sitten näitä juttuja. Niin jos sinun pitää sitten mainita joku kirjailija, millä ei näitä vikoja ole, niin onko sulla ketään sellaista mielessä, mikä täyttäisi sinun kovat kriteerit niin kuin vielä paremmin? Sä jotain muuten mainitsit. Koko kirjailijasta ei kannata väittää, mutta varmaan meillä jokaisella on romaaneita ja kaunokirjoja, joita me ihailemme noin niin kuin löytämättä niistä rikkeitä. Mä muutaman vuoden ajan ollut yksityisenä kulttina esimerkiksi Tšehovin romaani Kaksintaistelu. Mä jaksan aina lukea sen uudestaan läpi. Ja mä usein ajattelen, että jos mä pitäisin kirjailijakoulua, niin mä pitäisin sen koko ajan oppimateriaalina. Koska mielestäni hän ei tee yhtään virhettä siinä, kuinka vaikuttava romaani rakennetaan. Mä törmäsin sitten yhteen oppineeseen, joka sanoi suoraan, että Dostojevskin Rikos ja rangaistus on maailmankirjallisuuden paras romaani. Ja mä tunnen kiusausta yhtyä tähän mielipiteeseen, että mielestäni se on Dostojevskin kirjoistakin virheettömimpiä ja on kamalan vaikea väittää, että siinä olisi jotain väärin. Se on erittäin kompakti, intensiivinen ja jatkuvasti kiehtova 600 sivun paketti. Olkaa hyvä. Ja nyt sitten kysymyksiä Panu Olema. Kiitos, mainio juttu. Täytyy heti puuttua tähän siihen voi aika kaukaakin puhua, semmoinen paukkua. Tähän suhtautumisen kritiikkiin. Muistutan vain, että itsekin olen toiminut kriitikkona monet vuodet Helsingin Sanomien terävällä arvostelijana. Jaatko silloin itse oman persoonallisuutesi ikään kuin kriitikkona tähän alempaan kerrokseen, alempaan tasoon, joka sitten on eri kuin sinun on tämä ylempi kirjailijatasosi, taiteilijatasosi? On hyvin yleistä, että kirjalliseen maailmaan tullaan kritiikkiä kirjoittamalla. Se on hyvä harjoituskoulu kirjalliseen maailmaan. Ja sillä saa jonkin verran köyhässä nuoruudessa taskurohoja ja nimeä ja julkisuutta. Mutta minulla siis kritiikin kirjoittaminen oli nuoruuden synti, jossa viihdyin kauan, mutta panin sen myöskin kerrosta poikki. Erosin kirjailijaliitosta
Ja kirjoitin yhdessä esseekokoelmassani esseen siitä, minkä takia kritiikki on siis nykyisessä mediamaailmassa mahdotonta ja järjetöntä, enkä aio osallistua siihen tämän jälkeen. Aina me voimme tehdä parannuksen synneistämme. Mä jatkan vielä pari kohtaa. Tämä kuvaus, joka varmaan hyvin sopii Valtteriin tähän, hän vastaa niin kuin kirjallisella tasolla kritiikkiin, niin sillä hän varmaan suojautui sitten näitä kritiikkejä vastaan, joita kuitenkin kohdistettiin vielä hänen suuriin historiallisiin romaaneihinsa. Silloin hän ei edes vaivautunut kirjallisella tasolla enää vastaamaan niihin, vaan ne olivat ehkä niin kiistattomia teoksia kuitenkin, että kritiikille ei ollut enää sitä merkitystä. Paitsi, että kyllä hän oli erittäin kiinnostunut aina, mitä V.A. Koskenniemi kirjoittaa uudesta historiaromaanista tai joku muu tärkeä kriitikko, Rafael Koskimies. Mutta tämä suojautumismekaniikka varmaan oli ihan paikkansa pitävä. Muistan kyllä nuoruudessani, tuskin nyt paljastan suurta salaisuutta, että silloin kun julkaisit ensimmäisen aforismikokoelmasi Samurai nukkuu, niin silloin puhut siitä, että silloin odotit kritiikkiä kuin lapsi joulua. Mutta ehkä ne nuorille ihmisille onkin jotenkin merkittävämpiäkin kuin kokeneille kirjailijoille. Se, että ei lue kritiikkejä, niin sitä ei koskaan pidä suositella tai neuvoa vasta-alkajalle. Se tulee se vaihe, kun se lopetetaan. Mielestäni on itsestään selvää ja vitaalisen tärkeää, että kun aloittaa kirjailijauraa, niin ainakin 3, 6 tai 8 ensimmäistä kirjaa, niin niiden arvostelut luetaan. Koska siitä rakentuu se identiteetti ja se julkinen kuva. Mutta se, että sen katkaisee jossakin vaiheessa, niin se on sitten kokonaan uusi operaatio. Ja lopuksi mä hiukan täydennän tai annan vaihtoehtoisen mallin sinun hauskalle kuvauksellesi siitä, kuinka siinä pienoisromaanikilpailussa arvostelulautakunta toimi. Epäilen itse, että saattoi olla niin kuin alun alkaenhan Valtterilla oli semmoinen strategia, että hän kirjoittaa omalla tunnistettavalla tyylillä yhden käsikirjoituksen, se ei koskaan huomispäivää. Ja sitten muuntaa tyyliään ja myöskin aihepiiriään. Tähän vieras mies tuli taloon, joka muuten tänään nähtiin televisiossa Hannu Levisen ohjaamana jälleen kerran, tämä viimeisin versio. Ja näin hän tiesi etukäteen itsekin harhauttavansa arvostelulaulukuntaa, ainakin toivoi harhauttavansa. Ja näin juuri kävi. Mä oletan itse, että siihen aikaan avattiin kuoria ehkä järjestyksessä, käänteisessä järjestyksessä. Katsottiin ensin 3. palkinto, se oli tämä ja tämä. Sitten katsottiin, että tämä toista arveltiin, se voitiin tunnistaa Valtterin kirjaksi. Ja todettiin, että avataan toisena ja nyt poistetaan Valtteri päiviltä tästä voittajaluettelosta. Ja sitten lopuksi avataan tämä väkevä maalaiskuvaus, uuden kirjailijan, uuden tekijän käsikirjoitus. Ja silloin tyrmitys oli moninkertainen, kun sielläkin luki Valtteri, jota kukaan ei olisi osannut arvata. Tämä palkintolautakunnan istunto, niin siitä irtoisi hyvin monenlaisia fantasioita, niin kuin tämä Padun näyte on. Mä oikeastaan ihmettelen, että ei kukaan ole kirjoittanut kuunnelmaa tai muuta puolidokumenttia siitä, että pannaan vähän mielikuvitusta peliin, niin se on hämmästyttävä moninainen ja rikas mahdollisuuksien kenttä. Mä vielä sanon tästä kaksoisvoitosta, että kun kirjoituskilpailut arvostellaan nimimerkillä eli oletuksella, että tekijää ei tunneta, niin se on siis kova testi kriitikoille ja tutkijoille siitä, että arvotetaanko tulos itseään korkeammalle vai itseään alemmalle sitten sen nimen vetovoimasta. Ja tämmöisessä nimimerkkikilpailussa, niin kuin kaikki kilpailut on, niin joutuvat kriitikot ja tutkijat siis paljastetuksi, koska heidän on pakko arvostella pelkkä tuote ja sen nimen vaikutus ylöspäin tai alaspäin on eliminoitu pois. Sen takia ne on hyvin terveellisiä. Ja jotkut kirjailijat, jotka ovat katsoneet, että heitä sorretaan nimen takia, ovat juuri sen takia esimerkiksi vaihtaneet nimenmerkkiä. Kirjailijat ovat kirjoittaneet aika paljon salanimillä myöskin juuri tämmöisen kritiikkitestauksen tarkoituksessa. Eli se on ihan oikein, se on hyvä, että testat. Mä olin nuorena idealistisempi ja ajattelin, että kriitikot on lahjomattomia ja oikeamielisiä. Ja ystäväni Juhani Salokannel sanoi, että mitä tuommoista roskaa puhut, että
tämmöisessä pienessä maassa jokaisella kirjailijalla on nimellään tietty kynnys, tietty porras statusasteikolla, jossa se sijaitsee ja jossa hänestä puhutaan sillä sijainnilla ja vaatii hyvin suurta kansalaisrohkeutta poiketa siitä suuntaan tai toiseen, paitsi ihan vähän. Tämä Salokanteleen vastaus on askarruttanut minua vuosikymmenet ja pahasti pelkään, että hän on erittäin oikeassa. Ihan pieni vielä ennen kuin muuttaa. Sanotaan jotain viisasta. Valtarihan oli niin huolellinen tähän kilpailuun valmistautuessaan, että hän kirjoitutti toisella kirjoituskoneella sen toisen käsikirjoituksen, jotta kirjoituskoneen jälkikään ei paljastaisi tekijää, että harva valmentautuu kuin kilpailuun. Mutta kun mainitsit Juhani Salokanteleen nimen, niin kun puhut tästä noituusasiasta ja tästä noidan hahmosta, niin A.H. Tamsaare, virolainen, on julkaissut romaanin Hornanperän uusi paholainen, jossa todella siis tämmöinen paholaishahmo laskeutuu maan päälle. Pyhä Pietari lähettää hänet kokeilemaan ihmisten elämää, että onko se niin helppoa ja kuinka vaikeaa on pidättyä synniltä tai muilta rikoksilta. Ja romaani etenee sitten satiirisesti ja jännittävästi Salokannella sen suomentanut. Että se on paljon niin kuin seikkaperäisempi, satiirisempi ja pirullisempikin tämmöinen noituuden tai ylhäältä tulleen tämmöisen paholaismaisuuden kuvaus kuin konsanaan tuo Valtari, jota tulkitsit mielestäni erittäin hyvin. Joo, eikö se ollut vielä siinä Vierasmies tuli taloon jutussa semmoinen, se on niin hersyvä se tarina, siinä on paljon yksityiskohtia, jotka on hienoja, että sitten kun Valtaria pidettiin kaupunkikuvaajana nimenomaan, niin kukaan niistä palkintolautakunnan ihmistä ei uskonut, että hän olisi ryhtynyt tällaiseen maalaisaiheeseen, niin kuin, mihinkä tämä Vierasmies tuli talon sijoittuu. Ja sitten jopa ne korjaukset, jotka siihen oli tehty, niin eri kirjoituskoneella, mutta vielä niin kuin naisen käsialalla. Ja sitäkö ei olisi arvattu sitten, että tämä voisi olla missään tapauksessa Valtari, että siinä on niin kuin todella hauskoja. Kyllä minä olen aina miettinyt, että kyllä se Valtari varmaan on hykerellyt, kun se sai tästä sitten itsekin tietää. Että nimenomaan siis tämä fiktio, jota Panu tuossa aloittelee ja muut voivat jatkaa, niin kaikki nämä kirjailijan tuntemukset, millä suunnattomalla vaivalla hän naamioi nämä kaksi käsikirjoitusta erilleen. Ja myöskin hänen tunteensa sitten siitä, kun hän sai tämän kaksoisvoiton. Ja sitten vielä tietysti tämä häväistys, että kun kakkospalkinto olisi mennyt Valtarille, niin tämä käsikirjoitus poistettiin kilpailusta, joka oli varmasti täysin laitonta, eikä mikään sääntöpykälä voinut tukea sellaista. Se olisi vain ollut niin skandaalimaista, että sellaista ei haluttu tehdä. Ja se itse asiassa nämä pitäisi kaivaa tämän päätöksentekijät, tämän poistamisen tekijät esiin ja siis ripustaa häpeäpuuhun vielä kerran siitä, että millä oikeudella te poistitte sen kakkospalkinnon saaneen käsikirjoituksen kilpailusta jälkeenpäin. Kateus. Ja sitten heidän pitäisi tai heidän jälkeläistensä pitäisi tehdä siitä julkinen anteeksi Suomen kansalle. Taistolastyyliin. Joo, se kateus, kyllähän se kateus kumpusi sieltä liiasta tuottelijaisuudesta ja viihdekirjailijamaineesta, koska tämä varmaan vaikutti Paavolaisen ja Valtarin suhteeseen, mistä puhuttiin silloin viime jäsenillassa. Kateus, koska ei varmaan Paavolaisen ollut myöskään helppo sitä niin kuin sulattaa, että tämmöinen nuorempi tulenkantajien nuorikko sille niin saa näin valtavaa tuotetta aikaan ja hän pysyy enemmänkin tämmöisenä matkakirjailijana. Aivan oikein. Totta kai kateus on valtava voima ihmismielessä ja kaikki yhteisöt, kirjailijakunta tai yliopistomaailma, niin nehän tihkuvat ja tirisevät kateutta, joka salataan ja joka naamioidaan erilaisiin oikeudellisiin ja moraalisiin vaikuttimiin. Että me joudumme elämään keskinäisen kateuden. Se, että me olemme laumaeläimiä ja elämme ryhminä, niin kateuden poistamista meidän yhteisarvostamme ei voida edes kuvitella. Mutta mä vielä sanoisin tästä aukeavan yhden aspektin tähän Valtarin yhteen tunnusarvoon, eli nöyryyteen. Niin Valtarilla oli siinä suhteessa hyvä sosiaalinen vaisto.
mikä jokaisella menestyvällä ihmisellä täytyy seurata, että jos menestyt kohtalaisen hyvin tai peräti paljon, niin ainoa suoja, millä sä voit jonkin verran lieventää rangaistusta siitä, on jatkuva nöyryyden ilmaiseminen. Olkaa hyvä sitten taas kysymyksiä sieltä vaan. Meillä on hyvin aikaa. Olkaa hyvä. Ajatuksia. Kuinka moni on lukenut jossakin elämänvaiheessa Finn van Broeklenin? Suurin osa. Nyt täytyy vihdoin lukea. Kyllä. Joo, tuli mieleen, että se pitää lukea nyt. Kyllä. Nyt se pitää lukea uudestaan. Se on myöskin hyvin kuuntelullinen kirja. Se melkein kuunteli, kun tekee pitemmän lenkin ulkona. Minä olin ehdottomasti tämmöisen proosakirjallisuuden kuuntelun vastustaja vielä noin vuosi sitten, mutta kannattaa kääntää aina mielessä, koska minä kuuntelin mielelläni kaikenlaisia podcasteja ja yleisradio-ohjelmia. Ja kun eläkkeellä kun ollut 4 vuotta, niin kohta 5 vuotta, niin tässä on kerinyt koko Yleisradion areenan ja arkiston kuuntelemaan. Ei ne kerki niin paljon ohjelmia tekemään, kun mä kuuntelen. Mutta sitten mä vastustin, että en mä näitä kirjoja kuuntele, mutta pakko niitä oli ryhtyä kuuntelemaan ja ne toimii aivan hyvin, koska silloin tulee ulkoiltua enemmän ja käveltyä tai autolla ajaessa, niin mä kuuntelin Finnen ja hyvin se toimi kuunneltunakin. Se oli minusta semmoinen kirja, joka hyvin toimii myöskin kuunneltuna kirjana. Kuka sen luki? En muista. Se on mutta ilmeisesti, minä en ole kuunnellut äänikirjoja, mutta ystäväni monet kuuntelevat. He sanoivat, että se on aika suuri merkitys se, kuka lukee. Kyllä, se on ihan totta. No, sillä on. Se voidaan pilata joku kirjakokonaisuus väärällä tavalla sanottuna luki. Se taso on noussut huomattavasti. Silloin kun tehtiin äänikirjoja vain näkövammaisia varten, niin se oli hyvin vaihteleva se taso välillä niissä, mutta nyt se on aika korkea minusta se taso. Mitä mä kuuntelin Bullbeatista päivää. Mutta se, että mua on vähän vierastuttanut se no, aikanaan itse lukenut, nyt mua ei enää hyväksytä sinne, mä en tiedä minkä takia, mutta ei mun äänelle ole mitään tapahtunut, mutta ne vaan, siellä on uudet rekrytoijat, jotka on niin nuoria, niin ne ei tunne eikä tiedä. Mutta mä lakkasin kuuntelemasta siinä vaiheessa joskus jo vuosia sitten, kun rupesi käymään ilmi, että ne ei osaa mitään muuta kuin englantia. Siis ruotsinkieliset nimet on aivan mahdottomia, puhumattakaan saksankielisistä nimistä tai ranskankielisistä. Et siihen aikaan, kun mä olen ollut Yleisradiossa ja esimerkiksi kuuluttajana, niin se oli ankara testi ennen kuin päästiin läpi. Mutta nyt siellä tulee mitä tahansa. Ihan hirveeltä. Joo, se on ihan totta kyllä, että siinä ei tarkisteta jotakin ihan yleisimpiäkin semmoisia. Tietysti joitakin on paljon. Näkeehän se kirjoitetussakin tekstissä. On lukee Helsingin Sanomia. Siellä olisi myös possessiivisuffiksit unohtunut kokonaan. Siellä on siinä järkyttäviä. Mutta siihen täytyy olla ihan niin kuin nyt Ei ole oikolukijoita enää. Kaikki kirjoittaa suoraan vaan ja monet ihan päisee. Kongruenssi menee näin, että 5 miestä menivät. 5 miestä menivät. Näin lukee Helsingin Sanomissa. Se on jotain ihan käsittämätöntä. Juha, kun sä kuuntelit tämän, niin miten se lukija äänsi tuon päähenkilön nimen? Niin, se olikin hyvä kysymys, kun kyllä kai nykyisin se valitettava taipumus, että kaikki melkein nimet pyritään lausumaan, ellei siellä ole kiinnitetty huomiota, niin englantilaisittain. Ne on Fine van Broeklen. Voi, mä olisin lopettanut siihen. No, mutta TV-uutisissakin Puolan entistä ja Puolan sitten myöhemmin pääministeri, hän oli Donald Tusk. Ennen kuin se sitten korjattiin. No, kustantajat ja äänikirjojen tuottajat on hyvin tietoisia tästä vierasperäisten nimien ääntämisongelmasta, joka toistuu kaikissa. Että Touko Siltala sanoi minulle joskus, että siihen haluttaisiin puuttua, että ei ole aikaa eikä voimia korjata niitä ja kouluttaa edes. Mä muistan yhden, kun hän on nykyään tuolla Miltonilla, mutta Katri Makkonen, joka oli pitkään toimittajana, sitten muistaakseni vielä presidentin lehdistöpäällikkönä jossain vaiheessa. Hän oli sitten jossain vaiheessa Kiinassa työmatkalla ja siellä jostain syystä siellä olivat yhtä aikaa myös Berliinin filharmonikot.
Ja jostain syystä hän siinä raportissaan sitten kertoi myöskin tästä. Ja Berliinin filharmonikko ja hänen käsityksensä mukaan johti kapellimestari nimellä Lorin Maisel. Lorin Maisel, yes. Siis tää on jotain niin kamalaa. Onneksi ei ollut kuitenkaan Herbert von Karajan. Ei yhtään paremmalta tuntunut esseen lukeminen, jossa puhuttiin pitkään erään ranskalaisen kirjailijan Rabelaisen Gargantuasta. Jotain on tapahtunut. Minulla on ihan pieni teknillinen kysymys. Tuo vasemmanpuoleinen kirja on selvästi se ensimmäinen painos 30-luvulta. Ja sitten tämä oikeanpuoleinen, niin jos muistan oikein, niin siinä lukee, että toinen painos ja se on vasta 60-luvulla painettu. On todella totta, että tätä kirjaa ei 30 vuoteen otettu uusinta painosta. Siis silloin 39 se ei ilmestynyt kirjana vielä, vaan vasta 43 muistaakseni Suomessa. Kyllä. Ensin hopealehden jatkokertomus. Joo, kyllä. Ja sitten siitä jonkinlainen eri painos. Mutta tämä on 60, lieneekö tuo sinun sama? Tämä on toinen painos 1969. Ja mä oon ostanut se 76. Toinen laitos, koska se on erinäköinen. Siis Joo, 41 taisi olla siis, vai 42. Tuosta lukee painos. No se on vähän. Koska eihän se ole yhtään samannäköinen kuin tuo ensimmäinen. Miesten kirjoittama kirja pitäisi olla sitten miesten lukema. Samoin naisten kirjoittama kirja pitäisi olla naisten lukema. Joskus on miesten kirja ja nainen lukee, niin se ei oikein niin kuin mallaa. Se on nykytrendin mukaista, mutta mä olen ihan samaa mieltä tuosta asiasta. Kyllä sillä on merkitys. Se on todella... Tässä oli kyllä mieslukija, kun mä kuuntelin sen. Kyllä siinä oli niin se Valtarin ääni sillä tavalla. Tai onko se nyt sitten Valtarin ääni, että miten se... Haluamme, ehkä se haavikko oli kuitenkin ainakin jotenkin oikeassa sillä, että kyllä siinä varmaan jollain verran oli. Mulle tuli mieleen tuo Noita-teema, joka on mielenkiintoinen juuri siitä, että sitähän sivuttiin jo siellä Kuolleen silmät Christian Korpin aikana näissä novelleissa, tätä samaa ja sitä kauhuteemaa muutenkin. Ja sitten kun mennään tästä muutama vuosi eteenpäin, vuoteen 1945 tulee elokuva ja näytelmä Noita palaa elämään, joka on vielä niin kuin suorempi tämmöinen Noita-juttu, jossa se elokuvassa sen loppu on vähän muutettu ja näytelmässäkin siitä kiisteltiin siitä lopusta, että onko se oikeasti Noita vai oliko se vain sitä unta. Sitäkin haluttiin muutella vähän niin kuin vierasmies tuli talonkin loppua. Ja sitten tulee mieleen sitten 40-luvun lopulta mulla myöskin nämä Noita-kuvaukset, joka on yksi niin kuin siinä surkuhupaisuudessaan karmisimpia, jotka mulle on jäänyt mieleen, on tämä Mikael Karvajalan Barbaran kohtalo, jossa se huipentuu ikään kuin tämä groteskius tässä jutussa. Ja se on minusta yksi semmoisesta, kun mä muistan nuorena, kun mä luin sitä, niin ihan niin kuin, en muista mitkä ne tunteet oli, mutta sehän on irvokasta kuvausta siitä jutusta. Ainoa lohduttava juttu siinä on tätä Valtarin mustaa huumoria, kun siinä on se päähenkilön Karvajalan se musta koira, se Rael, joka väitetään, että se on oppinut tunnistamaan noidat sillä tavalla, että kun se tuodaan sinne Barbaran kidutuskammioon, niin eihän se suinkaan hyökkää Barbaran, vaan se inkvisiittorin jalkaan. Se on vähän ainoa lohtu siinä asiassa. Juhan tavoinhan voi vähän puolustaa entistä huone- ja työtoveriani Ritva Haavikkoa, että siinähän on kuitenkin siroteltu tämän pienoisromaanin kertojan hahmon sellaisia ikään kuin tunnusmerkkejä, jotka sopii Valterin itseensä. Muun muassa Karnakin megaliittien mukana olla. Valteri itse teki nimenomaan retken sinne rannikolle tutkimaan niitä megaliitteitä ja oli niistä kiinnostunut. Ja tietysti myös ranskan kielen opettelu ja jotain muitakin, että siinä oli halunnut vähän tunnistaa kuitenkin. Mutta eihän se poista sitä, että ei se tietenkään mikään puhdas omakuva ole ja oma elämäkerran romaani tietenkään. Nyt jätän valtaisen tutkijoille semmoisen pienen muistituvan, että
kyllä jossakin näistä Valtarin pienoisromaanien kokoelmateoksissa, missä tuo on, muistan nyt mitä se oli, niin siellä on semmoinen esipuhe. Ja kyllä siinä esipuheessa sanotaan, että tämä ensimmäinen painos on julkaistu 1938. Ja siellä on pieni virhe. Joo, siis tämä oli tämmöisessä, Valtari tarjosi Finevan Brooklyn kustantajalle vuonna 1939 neljän pienoisromaanin kokoelmassa, jossa olivat lisäksi Ei koskaan huomispäivää jokin ihmisessä, sellaista ei tapahdu. Mutta se oli yleensä kokoelman. Tekstit olivat epämiellyttäviä sairaaloisia, niin kuin sä mainitsit. Ja sen esipuheessa on tämä maininta ennen sotia. Joo, Juha. Niin tuli tästä groteskiudesta mieleen, siis Valtarin ihan tämmöinen runo sieltä hyvin nuoruudesta tai ihan 18-vuotiaan tai Pyramidiuni, joka on tämmöinen kohtaus siellä, hyvin erottinen kohtaus, mutta tässä tapauksessa siellä on tämmöinen kuollut nainen tai muumio kysymyksessä. Ja mulle tuli mieleen, että eikö tässä Finessä ole sellainen kohtaus, tämmöinen hyvin erottista rapautunut kohtaus, tapahtuu hautakammiossa, missä tämä päähenkilö ja kohtaavat hyvin erottisessa tunnelmassa. Ja mulle tuli jotenkin mieleen tästä, että siis Valtari uusintaa tätä tietynlaista, joka siinä Pyramidiunessa on läsnä monia se hänen teemojaan, siis tämmöinen haltioituminen, mystiikka ja sitten tämä jonkinlainen kuoleman läheisyys ja muu, niin se on niin kuin tiivistettynä jo silloin 26 tehdyssä runossa. Toi siinä Finessähän on se nunna, joka vahtii siinä ulkopuolella, niin sehän niin vihjailee, että siellä on jotain tapahtunut heidän välillään siellä, kun hän ei ole valvonut sitä siellä missä Fine ja päähenkilö ovat. Mutta siellä ei sitten tapahtunut kirjan mukaan mitään sen kommenttia. Ei niin pientä romaania Valtarilla olekaan, ettei siitä syntyisi hyvää keskustelua, ties kuinka pitkään. Me pitää kokeilla joskus keskustella koko ilta vaikka yhdestä ainoasta Kieku- ja Kaiku-sarjakuvaan sivusta, niin katsotaan kuinka paljon siitä saadaan. Ole hyvä. Joo, mulla ei ole mitään kysymystä, mulla on vaan kommentti siitä, että kiitos Markulle, valtavan kiinnostavia näkökulmia tähän kirjaan. Ja sitten mä erityisesti ihailin sitä, että sä osasit suhtautua niin itsekriittisesti siihen, mitä sä olit 35 vuotta aikaisemmin tästä ajatellut, koska itsekritiikki ei ole helppo laike ollenkaan. Minun mielestä se on vapauttavaa ja aina kun siihen saa mahdollisuuden, niin kannattaa heittäytyä. Kyllä. Hei, ostakaa vielä teetä, ennen kuin lähdette, ostakaa myöskin illuusionia vaikka lahjaksi jollekin. Ja Markulle me annamme täältä, me kiitämme sinua tästä hienosta esityksestä ja taas saimme uusia näkökulmia Valtariin. Niin kuin niin monet kerrat olen sanonut, että se on niin onnellista olla tässä seurassa mukana, koska meitä ei ikinä aiheet lopu. Valtarin tuotanto on niin lailla. Mä aina ihmettelen jotakin, että Väinö Linna, mistä ne puhuu siellä Väinö? Sitten taas mä en kadehdi yhtään Kalle Päätalo-porukkaa, joka on se ainoa seura Suomessa, joka on isompi kuin me. Sitten Iijoesta, kun ne jaksaa jauhaa koko ajan, monta kymmentä vuotta. Meillä on sentään Niili ja meillä on vaikka mitä muita jokia siihen tarjota mukaan. Mutta se on juuri tässä meillä porukassa, että mitään maan ja taivaan väliltä ei ole vierasta Valtarin tiimoilta tuoda esille näissä aiheissa. Sinä sait, Markku, jo viime syksynä sen uusimman illusionin kirjamessuilla, nyt annamme sinulle sitä edellisen illusionin, ja sitten sekä Valtarin Tunturikadun mustaa teetä että Faaraon mustaa minttuteetä. Paljon kiitoksia.
Ja huhtikuun 21. päivä. Tervetuloa tänne taas sitten vähän eri merkeissä ja jäsenkirjeen jäsenille pääsee siellä.